No niin, nyt me ollaan täällä lavalla. Voitte ottaa vähän tuntumaa, mutta hei, saadaan me vähän valoja. Mun mielestä toi teema, seuraavat 6 on tosi hyvä. Yleensä miettii ehkä seuraavat 6 sekuntia eteenpäin tai 6 minuuttia, mutta sitten aika monelta itse asiassa puuttuu se 6 vuoden suunnitelma. Se seuraavat 6, ihan hyvä teema. Siis onko se näin niin kuin 666? Vitsi. No ei tässä kyllä oikein tuue. Me ollaan oltu 3,5 tuntia. Sun piti vaan nopeasti näyttää, että miten nämä pakohuoneet. No mä soitan jollekin. Get Togetherin listalla on hei paljon erilaisia osaajia. Mitenkä olisi hei Bull Mentula? Sillä olisi voimaa, jos rikotaan ovi. Ei kyllä niinku mielellään. Jaakko Halmeto ja vanha taikuri. Entäs jos soitetaan sille? Joo, soita sille. Mä soitan. Jaakko Halmetoja. No terve Jaakko, vanha puunhalaaja täällä Pasi Tuplaamosta, moro. Ei tässä pyynikillä ihan normi, toimistopäivä. Kuule, mä ollaan täällä lockdownilla Sorinkadulla ja toi Eero ei saa nyt kaappia auki ja me ei päästä ulos täältä ollenkaan. Pitäis päästä Get-Togetheriin, voit sä jeesata meitä jotenkin? Joo, eiköhän se onnistu. Meidän pitäis mennä ovelle, että sä teet niinku jotakin vaan. Jes. Moro. On se kyllä ihmettä ihmettä. Hei päivitäkö nopeasti nettisivuille? Toukokuussa on tulossa sellainen Get Together-niminen tapahtuma. Se on teemana itsensä brändääminen. Ja sen tiimolta tuli mieleen, että hei, mulla on vaatekaapissa se yksi paita, missä on niitä mun isoja naamankuvia ja se lukee monta kertaa mun nimi, niin viekkö pesulaan sen. Ja hei, jos käyt kaupungilla, niin ota champagnea. Tuli tänään meidän 2 uutta Instagram-tykkäjää. Toinen oli vaan maksettu. Mut pidetään juhlat silti.